kysy coachilta palaveriin niin sanotusti Tero Suomperä. Morjesta kaikille. Hei, tosiaan laitettiin tuossa sosiaalisessa mediassa vähän viestiä ihmisille, että sulta saa kysyä sekä ensi kauteen liittyvistä asioista, että myöskin vähän vapaamuotoisemmin. Sieltähän tulikin aikamoinen läjä niitä kysymyksiä ja sen takia sitten kirjallisten vastausten sijaan ollaankin tässä nyt niin kuin videon äärellä. Ja käydään vähän läpi asioita, mutta ennen kuin mennään niin sanottuihin kannattajakysymyksiin, niin käydään vähän vielä tämän mennyttä viikonloppua läpi. Teillä on tällä viikolla käytännössä joukkue ollut ensimmäistä kertaa niin kuin täydessä treenivahvuudessa, ja itsekin vedit tuossa viikonlopun treenit siellä kaksi päivää peräkkäin, niin kerro vähän, minkälainen buuki treeneissä on ollut ja miltä tilanne näyttää. Buuki oli kyllä erittäin hyvä, että pelaajia oli, voi sanoa, että lähes kaikki, että Louhela Mikko puuttu perjantaina futsalkiireiden takia, mutta hänkin oli lauantaina mukana ja kaikki pelaajat oli paikalla ja erinomaisen hyvä meininki kyllä oli treeneissä. Täytyy olla kyllä todella, todella tyytyväinen tuohon viikonlopun antiin. Pelaajilta kyllä ihan mahtavaa tekemistä, henki on hyvä ja niin se pitää ollakin, että treenataan tosissaan täysillä keskittyneesti ja sitten treenin jälkeen sitten läppä lentää kopissa ja pelaajilla on hyvä fiilis siellä. Kaiken kaikkiaan jäi ja paljon saatiin jo tuossa käytyä yhdessä viikonlopussa niin kuin pelillisiä asioita läpi. Erittäin hyvä fiilis ja viikonloppu. Siellähän on aika mielenkiintoinen miksi tällä hetkellä, vaikka itse sanotaankin, mutta siellä on paljon on nuorta junnua seassa, jotka hakee niitä ensimmäisiä peliminuuttia ja vakiinnuttaa paikkaansa ringissä. Sitten on paluumuuttaja, Elmo, Jako. Sitten on mielenkiintoisia sainauksia, kuten Kusefi, Meuraa, JNE ja toki sitten sitä vanhaa erittäin hyvää runkoa siellä jäljellä. Niin miltä vaikuttaa nyt jo tässä vaiheessa toi miksi kaiken kaikkiaan, että kuinka hyvin palaset on loksahdut kohdalleen näistä ensimmäisistä treeneistä lähtien? No erittäin hyviä, mikä tärkeintä, niin nimenomaan pelaajien suunnasta on tullut positiivista palautetta siitä, että ringissä on laajuutta, pelaajia on paljon ja pelaajien taso on erittäin hyvä. Myös niin kuin nuoret pelaajat on tullut ihan loistavasti tuon ryhmään sisään. Ja ainahan se helpottaa nuorten pelaajan sisääntuloa, että siinä on kokeneempia pelaajia. Ja mitä on erittäin positiivista, niin kokeneet pelaajat on todella kannustavia näitä nuoria pelaajia kohtaan. Ja nimenomaan tämä miksi on kyllä tällä hetkellä loistavaa. Ja ei unohdeta sitä, että sieltä on eräs TT sitten tulossa maaliskuussa myöskin vielä kuvioon, joka varmaan luo oman positiivisen mausteensa tuohon joukkueeseen. Että hyökkäyspäähän on yksi pelaaja vielä haussa ja sitten puolustuspäähän ollaan pitkällä yhden neuvottelun kanssa. Ja sitten maalivahtiosastolle on tulossa vielä täydennystä, mutta joukkue on niin kuin todella, todella hyvin alkaa kasassa. Ja sen kyllä näkee sitä hengestä, yhteishengessä myöskin, että pelaajat kyllä kokee, että on hyvä, todella hyvä tilanne tällä hetkellä. Kyllä, kyllä. Se on aika makea tilanne, vaikka niin kuin itse sanotaankin, että tammikuussa me päästään käytännössä ihan melkein täydellä miehistövahvuudella treenaamaan, niin se on aika poikkeuksellinen tilanne. Mutta aika poikkeuksellista piti sanoa tuohon vielä, että 11 vastaan 11 peliä pystyttiin pelaamaan viikonloppuna ja ison kentän pelipaikkakohtaisia harjoituksia, että jokaiselle pelipaikalle löytyi sitten pelaajia enemmänkin, että todella, todella niin kuin poikkeuksellisen hyvä tilanne. Että niin kuin sanoin viime haastattelussakin, että en muista koskaan olleen edustusjoukkueessa näin hyvässä tilanteessa tässä vaiheessa kautta. Tosi positiivinen tilanne. Kyllä. Mutta hei, mennään niihin kannattajakysymyksiin. Tuli tosiaan aika paljonkin niitä ja kiitos kaikille kysyneille jokaisessa somekanavassa, missä Joutsenlauma käytännössä on läsnä, eli Twitter, Instagram, TikTok ja Facebook, niin siellä tuli kysymyksiä. Lähdetään käymään niitä läpi. Sieltä tuli tosi, tosi makeita pelillisiä kysymyksiä ja sitten tuli ihan selvästi jotain sisäpiirikysymyksiäkin, mihin saat sitten, katsotaan, että tunnistatko kysyjät siellä. Mutta lähdetään hei ihan näistä niin kuin pelillisistä puolesta kuitenkin liikkeelle. Eli heritään tuosta ensimmäinen kysymys tuolta niin linjoille, eli tuleeko pelitapaan olennaisia muutoksia verrattuna viime kauteen, näin jalkapallosta pelkän katsojen näkökulmasta, ymmärryslajiin siis vaatimatonluokkaa, kaipaisin jatkuvan, joskin taitavan pallon siirtymisen laukauksia, kun ollaan 16-20 metriä maalissa. Eli tuleeko pelitapaan olennaisia muutoksia verrattuna viime kauteen? Joo, viime kauteen tietysti siinä mielessä osittain vähän hankala kommentoida, kun en ollut yhtään treeniä katsomassa, enkä ollut edessäkään joukkueen palaverissa mukana, ettei ole tietenkään tarkkaa tietoa, mitä kaikki on niin sovittu, toki pelejä on nähnyt videolta, mutta tulevaisuudessa tuossa totta kai haluan ottaa niin kuin kantaa ja kommentoida, eli kyllä Salpa tulee olemaan ensi vuonna niin kuin erittäin aktiivinen joukkue molempiin suuntiin, hyökätään yhdessä, puolustetaan yhdessä, ja tähän kysymykseen niin kuin näin vastauksena, niin halutaan ehdottomasti, että pelaajat on rohkeita haastaa, laukoo, futis on maalintekopeli, ilman rohkeata pelaamista, ilman laukauksia, ei tule pelissä maaleja. Näin
yksinkertaistettuna vastaus tuohon, että vauhtia ja vaarallisia tilanteita tullaan varmasti näkemään. Kannustetaan pelaajan rohkeuteen yrittämään maalia, antamaan ratkaisevia syöttöjä ja näin poispäin. Että aktiivista pelaamista, puolustaminen alkaa ylhäältä, hyökkääminen alkaa alhaalta. Halutaan pelata hyvää kollektiivista koko joukkueen otista. Mutta totta kai pelissä pitää olla myös enemmänkin rytmejä. Pelkällä nopealla pelaamisella, hyökkäämisellä, niin siinä vaan kulutetaan, väsytetään pelaajat. Mutta varmastikin sellaista suoraviivaisuutta, että kyllä meidän pelitapaan olennaisen osana tulee kulmaan nopea suunnanmuutos pelaaminen. Eteenpäin mennään aina, kun on mahdollisuus. Välillä peli kutsuu pelaamaan hitaamminkin, ja nämä pitää pystyä yhdistelemään nämä molemmat asiat. Kyllä. No siitä päästäänkin aika hyvin seuraavan kysymykseen, että millä ryhmityksellä sä aiot peluttaa joukkuetta, ja mitä uutta itse tuot joukkueeseen tullessasi? Varmasti erilaisia peliryhmityksiä kokeillaan. Oikeastaan sitä niin kuin numerojärjestelmää huomattavasti tärkeämpää on sitten se, että miten me onnistutaan pelaajat roolittamaan vahvuuksillaan. Tällä hetkellä varmaan ajatuksena on lähtökohtaisesti, ehkä ensisijaisesti paperilla 4-3-3 ryhmitys. Mutta siinäkin niin kuin omassa ajatusmaailmassa, kun puolustaja nousee yksi vähintään tukemaan hyökkäyksiä keskikentälle, ja kolme hyökkääjää on selvästi kolme hyökkääjää, niin aika nopeasti se varioituu hyökätessä 3-4-3 järjestelmäksi. Ja sitten taas halutaan, että 90 lyö paljon painetta toppareilla, laidat tulee sisään siinä kohtaa. Toinen toppari nousee keskikentän tueksi riistämään palloja, laitapakit tiivistää, niin nopeasti sitten taas se peliryhmitys muuttuu puolustaessa 3-5-2, vaikka se on paperilla 4-3-3. Näin niin kuin lähtökohtaisesti ajateltuna, mutta niin kuin sanottu, että harjoituspeleissä tullaan kokeilemaan erilaisia ryhmityksiä. Että se, mitä itse tuon varmasti tähän toimintaan, niin sellaisen selkeän roolitetun joukkueen, hyvän kollektiivin. Tykkään itse tällaisesta total football-tyyppisestä jalkapallosta, missä niin kuin kaikille kuuluu periaatteessa kaikki tehtäviä, totta kai vahvuuksien mukaan, mutta yhdessä hyökätään, yhdessä puolustetaan. Kenttätasapaino täytyy olla hyvä, että siinä roolitukset on tarkat keskentän kolmiosta kaikki pelaajat ei voi niin kuin juosta boksiin, pystyy juoksemaan yhtä aikaa, vaan aina täytyy olla tasapainotus. Sekä sen takia, että jos pallo menetetään, niin meillä on pelin alla pelaajaa riittävästi. Ja sitten taas, jos tarviikin pelata kierrätys uudestaan keskialueen kautta, niin jos ei siellä ole ketään pelaajia, meidän on vaikea sitten pelata pitkiä hyökkäyksiä. Kenttätasapaino tulee olemaan kaiken keskiössä ja sen sisällä nopea reagoiminen. Nämä on niin kuin sellaisia isoja kulmakiviä meidän pelaamisessa. Ja paljon pelipaikkakohtaista harjoittelua, niin sitä kautta se tulee sitten selkeytiin. Kyllä, kyllä. No sitten mennään ehkä pikkasen jo sinne niin kuin selvästi insider-kysymyksien puolelle, eli tuossa Facebookista poimittiin kysymys, että sut tunnettiin uran alkuaikoina varsinkin tuolla niin kuin netin syövereissä, niin Kokkolan Mourinhona, joka rakensi tiukalla kurilla toimivan joukkueen, ja kysymys kuuluu, että onko näin kypsemmällä iällä filosofia muuttunut, ja lähteekö Salpa ensi kauteen modernilla gegenpressillä? Joo, kyllähän jokainen ihminen vanhetessa jonkun verran muuttuu tietysti. Perusluonne varmaan tulee olemaan siellä sisimmässä tietyllä tavalla samanlainen, mutta totta kai harmaita, kun tulee ohimolle, niin tulee kärsivällisyyttäkin lisää. Joo, tämä Kokkolan Mourinho on sellainen vähän sisäpiirin läppä, joka elistää aika kauan jo omaa elämäänsä. Koittanut tässä sitten myöhemmin vähän luopuakin siitä nimityksestä sitten, että mennään ihan omana itsenään. Että Business-kuskeen Mikalle terveiset, hieno kysymys. Ja tämä oli Mika keksimä nimikin alun perin Futisfoorumille joskus sen laittaa. Terveiset nyt hänelle sitten tästä. Meni aika pitkällekin tämä juttu silloin. Ja niin kysytkö uudestaan vielä sitten, mikä siinä oli se jatko sitten? Niin, toinen oli, että lähteekö Salpa ensi kauteen tämmöisellä modernilla gegenpressillä, mikä ilmeisesti on lähellä sun sydäntä? Joo, sanotaan, että kyllähän tämmöistä vastapressiä on pelattu jo pitkään ihan Johan Cruyffin total footballin alusta asti, että en tiedä, onko se nyt niin välttämättä, että onko enemmän ehkä sanotaan näin, että terminologiakin on muuttunut. Että kyllä näitä asioita on ollut jalkapallossa jo pidempäänkin viime aikoina. Mutta kyllä tuo vastaprässi pelaaminen niin ehdottomasti on tärkeä osa meidän pelitapaa. Että halutaan, että pelaajat reagoivat nopeasti pallomenetyksiin. Ja tämä on tärkein teema oikeastaan, voisi sanoa, kaikissa meidän harjoituksissa, koska kun sitä tehdään harjoituksista toista tai vaaditaan, että täytyy reagoida muuttuviin tilanteisiin nopeasti, niin silloin se sitten siirtyy kentällekin. Ja tästä niin kuin johtamiseen liittyvistä jutuista, niin sanotaan, että edelleen on sitä mieltä, että pitää olla tietty tiukka kuri, tietty tiukka struktuuri joukkuessa ja kova vaatimustaso, mutta iän myötä niin on oppinut ymmärtämään sen, että nimenomaan vahvuuksien kautta pyydetään ja vaaditaan pelaajilta asioita. Ja tämä on ennen kaikkea ihmisten johtamista ja silloin kun pelaaja
onnistutaan roolittamaan omien vahvuuksien mukaan, niin pelaaja myös sitoutuu paremmin toimintaan. Hänellä on niin kuin mielekkäämpi ja mukavampi tulla siihen toimintaan. Että silloin nuorempana valmentajana tuli oltu liian ankara itselleen ja kaikille muillekin ja halusi muuttaa kaikista kaikkea, vaatii niin kuin täydellisyyttä. Sehän on mahdotonta. Kaikissa meissä on heikkouksia, mutta ennen kaikkea pitää miettiä, että mitä meissä on vahvuuksia ja vahvuuksien kautta toimia. Ei niinkään keskittyä siihen, missä pelaajat ja valmentajat on heikkoja, vaan missä me ollaan hyviä, keskitytään siihen ja sitä kautta sitten niin kuin saadaan varmasti paljon mielekkäämpi juttu kaikille aikaiseksi. Kyllä. Mainitsit tuossa Greifin monta kertaa, niin otetaan tuolta nyt sitten myöskin Ari Laiston kysymys, että kuka tällä hetkellä huipulla toimivista managereista kautta valmentajista inspiroi sinua eniten tällä omalla uralla nyt, juuri nyt? Pakko vetää sen verran kotiin päin, että Liverpoolia kannattanut vuodesta 1983, niin kyllä se Jürgen Klopp tietysti sitten tykkään hänen tyylistään, miten hän elää jokaisella solulla pelissä mukana, antaa kaikkensa ja varmasti niin kuin pelaajien suuntaan. Pelaajilla on varmasti hieno fiilis pelata hänen alaisuudessaan, koska näkee, kaveri hengittää jokaisella solullaan peliä. Ja sitten pelitapa, mitä hän on tuonut Liverpooliin, niin on tykännyt kyllä, että mennään nopeasti, kun on paikka, osataan myös rytmittää peliä ja näkee, että pelaajilla on niin kuin kiva pelata ja hyvä olla siinä joukkueessa. Ja, niin kyllä se Kloppi sillä tavalla on niin kuin sellainen iso inspiraattori. Nyt on varsinkin teikäläisille, että toi on vähän ikävä myöntää, että kyllä mä silti niin kuin valitettavasti tämä vähän särkeä sydäntä sanoo näin, mutta jos mietitään, että kuka on maailman paras manageri, valmentaja tällä hetkellä, niin taktisesti niin se Pep Guardiola on. Kyllähän Manchester City, silloin kun se peli kulkee, niin sieltä löytyy ne samat hyvät puolet kuin Liverpoolin pelaamisesta. Sitten se pelirytmittäminen on vielä siitä sitten niin kuin astetta edellä. Nopeat hyökkäykset on ihan samaa tasoa kuin Liverpoolilla, mutta sitten ne pidemmät hyökkäykset on myöskin sitten se tilanteen tunnistaminen. Ja se myös sitten säästää loukkaantumisia aika paljon, jos vertaa joukkueiden niin kuin rostereita, että kummassa on enemmän loukkaantumisia ja kumpi on ehkä sitten niin kuin riippuvaisempi tietyn tyyppisistä pelaajista. Joo. Hiukan on ositin pelaaminen muuttunut 90-luvun puoliväliä, josta mistä itse aloin seuraamaan. Se on kyllä ihan totta, että nautin kyllä näistä, on nauttinut näistä menneistä vuosista ja nautin edelleen Pepin pelistä. Mutta Toki siellä on rahakin tullut hiukan 90-luvun puolivälistä. On mukaan, mikä mahdollistaa myös Peppejä ja pelaajiakin siihen juttuun. Mutta kyllä Cityn pelaamista on myös kiva katsoa, mutta inspiroi Kloppi siitä huolimatta. Mennään Liverpoolin. No niin, samalla sydämellä sitten Salvan peräsemmäs ensi kaudella, kun Kloppi tulee. Aivan varmasti, että sitä ei tule kyllä puuttumaan ja kaikkeni anna jokaisessa treenissä ja pelissä kyllä pelaajia ja peli eteen ja seura eteen. No niin. Hyvä. Mennään hei sitten vähän kevyempään sisältöön, eli sitten ehkä mennään nimenomaan vielä vähän syvemmälle sinne sisäpiirin juttuihin selvästi, mitä poimittiin, mutta lähdetään ihan liikenteeseen siitä nyt, että miltä sivulta Suomperän pelikirjasta löytyy selitykset? Joo, tästä täytyy laittaa ehdottomasti terveisiä. Laitin se Samppa taisi olla tämä, joka tämä esitti kysymyksen. Jatsnolla 6 joukkueelle muutenkin sinut terveistä. Täältä on tullut muitakin viimevuotisesta joukkueesta niin kivoja sisäpiirikysymyksiä. Joo, mä oon tottunut sanomaan aina joukkueelle, että meidän pelikirjassa on 6 sivua ja selitykset löytyy sivulta 7. Eli sivulta 7 löytyy selitykset. Ja tämä on myös Salpan pelikirja. Siinä on 6 sivua selitykset sivulla 7. Näin se tulee menee Salpassa. Ja tässä asiassa en tule muuttumaan kauheasti, mutta terveiset, hieno kysymys. Kyllä, kyllä. No sitten seuraava, kuinka monta Suomen mestaruutta sulta löytyy kaapista ja mistä? 2 kappaletta löytyy, 1 pelaajana, eli lukiolaisten Suomen mestaruus vuodelta 1992. Aika marginaalissa roolissa pelasin siinä joukkueessa, mutta Suomen mestaruus on Suomen mestaruus ja sitten päästiin sitä kautta edustaa Suomen lukiolaisten MM-kisoihin Israeliin. 1993 pelattiin siellä ja siellä tulikin sitten peliaikaa jo mukavammin, että ihan kivasti tuli peliaikaa, että 6 pelistä 3 peli kokonaan yhdessä vaihdusti kentällä ja pelattiin sitten siellä Saksaa ja Ruotsiin vastaan ja niin päin pois. Että oli upea reissu ja se on varmasti semmoinen oman futisuran kohokohta, että Suomen mestaruus sitten mahdollisti tämän MM-kisossa pelaamisen. Tämä oli hieno kokemus ja sitten valmentajana 1 kappale Suomen mestaruus ja 2016 Orpanolla 3 joukkueen kanssa voitettiin sitten D13 ikäluokan. SM-kulta. Turnaus oli Joensuussa silloin. Ja finaalissa kaatui rakas kasvattajaseurani KPV. Kaikella lailla niin kuin ikimuistoinen turnaus oli. Muutenkin hieno kausi, että siinä 2 viikkoa SM-turnausta voitettiin Helsingin Cup. Ensimmäisenä oululaisena joukkueena 33 vuotta. No niin, siitä päästään. Oli kaiken kaikkiaan oli niin kuin upea se heinäkuun, elokuun alku.
ikimuistettavia aikoja. Kiitos kysymyksestä. Joo, menin sanoa, että siitä päästäänkin aika hyvin sinne tähän seuraavaan kysymykseen, että miten kuvailisit omaa mennyttä valmennusuraasi siellä pohjoisen seudulla, eli erityisesti Oulussa olet vaikuttanut. Oulussa tuli 15 vuotta oltua ja yhden Mr. Karintinkin kanssa valmennettiin yksi kausi ja oltiin silloin SM-lopputurnauksen neljäs ja voitettiin Kokkola Cup. Voi sanoa, että aika Oulussa oli niin kuin tosi antoisa, että siellä niin kuin, voi sanoa, että on niin kuin ison osan nuoruuttani ja aikuisuuttani asun Oulussa ja Oulu tulee olemaan aina niin ikuisesti sydämessä ja aika niin kuin Oulussa ja Pohjois-Suomessa jalkapallossa, niin sanotaanko, että sellaista hyvinkin tapahtumarikasta aikaa, että monenlaista oli, oli hyviä kausia, oli vähän huonompia kausia ja kaikista tuli paljon opittu ihmisenä, ja, mutta isolla lämmöllä muistelen sitä aikaa ja varsinkin sanotaan, että aika orpassa Oulun Rotuaarin pallossa, jos mietitään urheilullista puolta, niin siinä saatiin urheilullisella puolella paljon positiivisia juttuja aikaan. Ja, mutta niin kuin sanottu, tuli oltu Oulussa useampi vuosi tervareissa, näin päin pois, että hyviä vuosia oli ja isolla lämmöllä muistelen oululaista putista, kaikkea hyvää vaan sinne päin. Mutta että Oulu on omanlaisessa paikka toimia ja tuota, monenlaisia asioita sattui siihen ajanjaksoon, jotta sitten on kaikella tavalla sit kasvattanut ihmisenä kyllä paljon. Kyllä. No miten sitten mennään tavallaan sun historiaan myöskin, eli seuraava kysymys tämän tyyppi, että havitteleeko Salpa Suonperän entisiä valmennettavia huippuja, kuten Koskela, Paananen, Pitsinkin? Jaa, kyllä. Aika, nyt puhutaan kyllä aika kovista äijistä, että on mahtavia jätkiä kyllä sekä kentällä että kentän ulkopuolella. Ja heitä voi nykyään jopa niin kuin ystävikseni kutsua. Että terveiset vaan, kuka kysymyksen lähettikin ja Miikalle ja Kassulle ja Jakeille sitten niin kuin isot terveiset, missä pääsitte vaeltelemaan. Kassu Italiassa, Miika ja Jake taitaa olla. Ja hei, Jaakko lähti armeijan harmaisiin, että hajoaa aamuisin Pitsinkin, että tämmöiset terveiset päästä. Terveiset päältä, kun oli tämmöinen sisäpiiri kysymys. Kyllä, ei muuta kuin tsemppiä pojille kaikille. Oli ilo ja kunnia heidän kanssaan työskennellä. Kiva olla edelleen heidän kanssa yhteyksissä muuten. Kyllä. No sitten jatketaan vielä vähän, että onko Juuso Marttila seuraamassa polkuasi Joutsen laumaan? Taas tämän jatsin 06 kysymyksiin. Juusohan on loistava pelaaja ja ennen kaikkea Juuso on loistava persoona ja joukkuepelaaja. Antaa kyllä aina kaikkeensa joukkueelle. Yksi iso sydämisimmistä pelaajista, mitä on koskaan valmentanut. Tämä taisi olla Samu Laitisen kysymys, mutta sen verran tuosta niin Samua pitää huojentaa, että meillä taitaa olla, niin mä uskon, että herra johtajamme on samaa mieltä, että porilaiskiintiö taitaa olla tällä hetkellä kuitenkin täynnä, että nyt voi porilaiset futisfanit voi huokastaa tällä hetkellä. Ei ole Juusolle nyt Joutsen laumassa, kun porilaiskiintiö on täynnä, mutta silleen vakavasti sanottuna, niin kyllä mä toivon, että jossain kohtaa valmennusuraa mun ja Juuson polut kohtaisi ja olisi vielä kunnia häntä joskus valmentaa tämmöiset terveiset ihan Juusolle tekemään kautta. Kiva olisi joskus yhteistyötä vielä tehdä. Hieno mies. Kyllä, ja pakko sen verran sanoa, niin kuin mullekin on tullut tuossa suoria kommentteja tuossa Männäviikolla, silloin kun Joonas Meura tuli meille, että nyt ruvetaan kuppaan Poriin, mä sanoin, että meillä ei ole niin kuin porilaisuus ollut, vastasikin Twitterissä jollekin, että porilaisuus eikä mikään mukaan kansallisuus tai paikallisaspekti ole meillä rekrytointikriteerinä ensinnäkään, että on se sitten Porilla tai näin poispäin. Ainoa mikä on se, että paikallisia pelaajia, salolaislähtöisiä pelaajia, me on haluttu mahdollisimman paljon tähän niin edustuksen rinkiin, niin kuin nyt yli 50% on, mikä on aika hyvä prosentti, mutta se on toinen keskustelu se, mutta niin siinä mielessä ollaan sun kanssa ihan samaa mieltä, niin kuin aloitit tämän keskustelun, että meillä on rinki aika hyvin kasassa, että korkeintaan ehkä niin kuin yksi, maks kaksi tuossa sen kauden alkuun, mutta että nekin on vaan semmoisia bonusjuttuja sitten. Joo, lähtökohtaisesti tässä kohtaa ne pelaat, kun tulee, niin pitää olla joko pitää pystyä tuomaan lisäarvoa. Se on niin kuin se selkeä juttu. Ja lähtökohtaisesti vielä niin, että tulee pidemmällä kuin yksivuotisella sopimuksella. Siinä nyt yksi kaveri saattaa olla tulossa yhden vuoden lapulla, mutta ne pari kolme muuta, mitä mahdollisesti tulee, niin ne on sitten pidemmän sopimuksen juttuja ehdottomasti. Kyllä, just näin. No sitten mennään terveisiä kysymyksen kohteelle, joka on Sebastian Hirvensalo. Täällä on hyvin rekrytoitu kysymyksen asetus, koska onko Sebastian Hirvensalolle harkittu sopimusta lupaava B-junnu, jota monet seuraavat kuolaavat? Niin tässä on ehkä pientä tämmöistä masinointia, mutta ihan hyvä kysymys. Hyvä kysymys ja vastaan näin, että ilman muuta tullaan isolla mielenkiinnolla tuun seuraamaan kyllä salpalaisia junioreita ja niin kuin edelleen se sama kaava, että good enough, all enough, eli Sebastian ja kaikki muutkin, niin
tulee olemaan erityisen mielenkiinnon ja tarkkailualla, ja kun pelaaja on riittävän hyvä, niin ehdottomasti kutsuja tulee. Kannattaa olla kyllä niin kuin skarppina ja terävänä. Löytyy kyllä uskallusta ottaa nuoria pelaajia edustuksen ringissä. Kyllä, niin kuin tälläkin hetkellä siellä on aika nuoria pelaajia nyt jo ihan ringissä, ja tulee varmasti ehkä niin kuin tuossa harjoitusottelukaudella, niin mitä olet puhunutkin tuossa, että näytön paikkoja kyllä tulee niille, jotka treenauksen kautta itsensä ja rinkiin paikan lunastavat kunnolla, eikö vaan? Aivan varmasti tulee kyllä. Pelaamaan oppii pelaamalla ja muita asioita oppii tekemällä kaiken näköistä. Näin se niin kuin menee. Pelaamaan oppii pelaamalla. Näin se menee. Kyllä. No sitten mennään, jatketaan näitä inside-kysymysten jaksoa, eli terveisiä Mattilan pojalle. Täällä on selvästi myöskin hänen fanijoukolta siellä, eli viekö Mattilan Peksin ylivoima keskikentällä mielenkiinnon koko sarjasta? Jaa, toivotaan, että Peksi tosiaan dominoi niin kuin, ihan niin kuin tämä Tapparan kaimansa Saravon Peksi. Mattilan Pekka on muuta Tapparan kannattaja, niin kuin minäkin, että sori sen verran jääkiekkoon piti eksyä. Hieno mies. Kyllä Mattila tässäkin suhteessa. Toivotaan, että Peksillä tulee hyvä kausi ja antoi kyllä eilen positiivisen vaikutelman taas itsestään harjoituksesta. Toivotaan, että Peksi dominoi sarjassa. Kyllä, kyllä. Toivotaan. Mielenkiintoa varmasti ei vie koko sarjasta. Sarjasta tulee todella mielenkiintoinen ja kova sarja. Ehdottomasti kova sarja nyt varsinkin tämä V-lohko vielä plus yksi joukko, että siihen. Mutta niin Peksillä varmasti on sanan sanottavana siihen, että miten Salpan kausi tulee sujumaan. Mainitsit tuossa nuo treenit, niin sitten mennään pari viimeiseen kysymykseen, niin tässä tulee taas, mä veikkaan, että tässä on kaikuja jostain sun vanhoista treeniä, jostain joukkueesta, eli vedetäänkö treeneissä Salpassakin pitkiä viivoja? Ehdottomasti kyllä, joo, tää on taas näitä jatsolla 6 kysymyksiä todennäköisesti. Okay. Meillä oli maanantaina aina treenit päättyi siihen, että vedettiin sellaisia, yhteismatka oli viivajuoksuilla sellainen 150 metriä suurin piirtein, ja ne aina sitten vedettiin sitten maanantaitreenin päätteeksi, ja pelaajat varmaan niin kuin vihasi ja rakasti niitä yhtä aikaa. Futis on juoksupeli, ja näin se menee, ja kyllä ne pelaajat oppii jopa tykkäämään, kannustan toisia, hiki hitsaa niin sanotusti, mutta että ihan rakkaille entisille valmennettaville tiedoksi, että Salossa hikoilla ihan näiden samoja asioita äärellä. Tiistai tai keskiviikko tulee olemaan se päivä. Kato vähän sitä, että kumpi se tulee olemaan, mutta ehdottomasti pitkiä viivoja tulee olemaan kyllä meidän Salossa. Ihan saletti näin. Kyllä, ja sä oot selvästi ilmeisesti päässyt ihan hyvin jo niin kuin myöskin salolaisten sydämiin jollakin tavalla. Olet tässä ollut sekä pelaajien että pelaajien vanhempien kanssa ilmeisesti yhteyksissä, koska täältä tulee yhden pelaajan isältä tulee kysymys. Ehkä sä osaat yhdistää, kuka tämä on ilmeisesti, koska kysymys kuuluu, viimeinen kysymys, mikä on lempijuomasi? Joo, siis tuossa Jarille terveisiä. Tämä oli hieno kysymys kyllä. Että kyllähän se, kato, sen verran tulee käytyä kierroksilla peleissä. Täytyy jotain niin kuin rauhoittavaa, tällaista kuitenkin ihan niin kuin sallittu ja rauhoittavaa miettiä, niin kyllä se vihreä tee on ehdottomasti se mun mielijuoma, ja Jarille onkin kutsu lähtenyt, että tervetuloa sitten Salorakentun kolmoseen, niin vihreälle teille sitten keskustelemaan elämästä ja jalkapallostakin, ja vihreällä teillä mennään tässä. Kiitos erittäin hyvästä kysymyksestä. Kyllä, kyllä. No hei, siinä oli kaikki kysymykset, mitä tuossa tuli, ja toki nyt varmasti sieltä saattaa vielä lisää tullakin, ja laitetaan sitten toisen kerran pystyyn, kunhan kausi saadaan vaihtua, ja varmasti tämän tyyppisiä kysymys-vastaustilaisuuksia järjestetään sitten myös tuossa kauden mittaan tosiaan, mutta onko jotain terveisiä, mitä sä oot lähettää vielä tuonne Salpa-kannattajille ja seuraajille? Sen verran vielä tuossa Pärkö Neerolle lupasin, kun hänet oli tullut TikTokin puolelle, näin tytärpuolen TikTokin kautta oli tullut kysymys, kuuluuko Salpan pelikirjaan, että kulmalipulla pallon suojaaminen, niin lupasin Eerolle tähän vastata, että ehdottomasti tämmöinen niin kuin pallon hallinta, ison kentän höynä, mahdollisimman kaukana omasta maalista vastustajan kulmalipun läheisyydessä, niin johtoaseman turvaamiseksi. Ei anneta mahdollisuutta vastustajalle sitten hyökätä, ja pidetään pallon loppuaikana ison kentän höynää sitten kulmalipulla. Ehdottomasti Eero, tämä kuuluu pelitapa, että tsemppii sulle myöskin tulevaan kauteen. No niin, ja toivotaan, että tänne tilanteet tulee paljon kauden aikana, missä on suojella sitä johtoa sit viime hetkellä ja turhauttaa vastustajaa. Niin. No nimenomaan juuri näin, että siihen tilanteeseen pitää pyrkiä, että mulla joskus vastustajan valmentajat on ärissyt siitä, että miksi et saa pelaajista tehdä maalia. Mä sanoin, ollaan me tehty enemmän kuin te, kun me pystytään tätä tekemään, että emme varmaan tappioasemassa sit sitä pallon kulmalipulla pidettäisi. Kyllä. Joskus on ihan kiva päästä vähän ihon alle, mutta niin kuin sanottu, että se johtoaseman pitää ensin ansaita, jota voi suojella. Kyllä. Hei, ottelusta puheen ollen, niin harjoitusmatsit on käynnistymässä, eli viikon päästä, eikö se ollut 19. päivä, taisi olla teille ensimmäinen harjoitusottelu tulossa, muistanko oikein?
28. päivä on ensimmäisen no. Ai niin, totta, siitä peruntakin välistä peliä, totta. Just joo, 28. päivä sitten Tepsiä vastaan Lähi-Tapiola-areenalla kello 20 on ensimmäinen sitten peli. Ja toivotaan nyt, että pelejä pystytään pelaamaan sekä joo. sisällä että ulkona. Toivotaan, että mahdollisuus on pelata, mutta valmiina ollaan kyllä pelaamaan silloin. Ja toivotaan, että tässä nyt pystytään mahdollisimman ehyesti toimimaan. Kyllä, kyllä, koska tosiaan peruntuminenhan tuossa välissä tulikin. Ja sitten toki silloin on Tepsiä vastaan, Tepsin edustusjoukkuetta vastaan. Toki Turussa lähetepalaan aika sinne kaikki, jotka lähiseudulla on, niin kannattaa tulla katsomaan. Ja sitten 5.2. oli kaapupeli, joka sitten striimataan taas Turun Sanomien sivuille. Eli sieltäkin sen näkee sitten, jos ei pääse paikan päälle. Mutta pelejä joo, iltapeli oli kello 19. Turun Sanomat striimaa peliä. Salossa ensimmäinen harjoitusottelu on sitten 5.3. vastassa Åbo IFK maaliskuussa sitten ja huhtikuussa pelataankin sitten pääsääntöisesti kotipelejä, että on helmikuussa on enemmän vielä vieraspelejä. Eikö helmikuussa 10.2. ollut HIFK vielä kotona? Anteeksi, se peli on jo kotona. Se tulikin tuohon tosiaan, että se oli hienoa, että HIFKistä soitettiin, otettiin yhteyttä ja haluttiin pelata ja ehdotettiin nimenomaan, että he voi tulla Saloon. Tämä oli niin kuin loistava juttu kyllä ja kiva huomata, että ollaan kiinnostava joukkue sitten myöskin sinne suuntaan. Kyllä, kyllä. Joo, ja otteluohjelma tosiaan vähän elänyt. On ollut perutuksia, sitten tultaisiin myöskin lisää, mutta kaikki ne ajantasaiset tieto löytyy sieltä joutsenlauma.fi kautta ottelut, niin sieltä vaan katsomaan sekä myös sinä ja minä sitten, ne muistetaan, missä meidän pitää olla. Mutta hei, Tero, kiitoksia paljon ja hyvää sunnuntai-illan jatkoa sulle, ja pian sitten pääsettekin taas treeniin makuun ensi viikolla. Niin oikein paljon kiitoksia tästä, ja ei muuta kuin tästä jatketaan. Kiitos ja mukavaa iltaa kaikille. Kiitos kysymyksistä. Oli erittäin hyviä kysymyksiä. Niin oli kiva vastata. Kiva, että oli huumoriakin mukana. Sitäkin tarvitaan. Tämä ei saa olla niin vakavaa. Kyllä. Ilon kautta kauteen. Kyllä, juuri näin. Jees. Kiitoksia paljon. Moi moi. Moi.